keskittyy niin kuin tuohon siihen pisteeseen, joka on siinä näytön keskellä. Tänne tulee äijä. Tuohon meni yksi äijä. Mihin meni? Okei. Okay. Toinen äijä on tässä mun kopterin luona, tossa. Vaata. Tuolla äijä kiikaroi. Vaata. Miss? Oranssilla merkillä. Mökin tällä puolella. Ah vittu, se on just tuolla piilos. Ah, nyt se tulee tälle. Ei. Hyvä Pate. Toinen. Sorry, Pate. Hei, vei mun killi, vittu nilkki. Oli just tällä finishing move. Toinen on jossain näillä uudella. Ei, se on mun takana. Sori, mä sanoin väärin. Tossa. Räkkäsin. Juoksee tällä puolella. Downasin. Makes on tossa. Downis. Jaha. Ah, okay. Tuolla menee kaveri. Päätti joudun nostaa toisen snipu, kun mut loppuu ammat. Mene tuolla. Tuolla. Se on mun yläpuolella. Joo, oota. Tulee sinne. Tää on samasta alas hyvä. Tapoin vaimmasin. Niin. Haluutsä ne esimerkiksi sen... Sen... Mikä tää on? Subi. Ah, okei. Okay. No, katsotaan sit vaikka täällä vai... Vai miten? Niin, voidaan tehdä silleen. Jos sä oot Matti tosi kaveri, niin tilaat mulle ja Makelle kans subit. Tehdään. Mä droppaan tästä. Friendly UAV overhead. Moving. Onks teillä on kaikille selfit? Tässä mulla on klusteri. Mä tuun kyytiin, mä teen tän tilauksen loppuun tästä. Aha, eiks tän katolla pysty olemaan? Se on autossa. Pate. Mitä siellä tapahtuu? Näkyykö sitä? Aa. Tuhasin sen vehikle. Mä pusken. Tosi huono näkyvyys. Räkki. Tapoin. Nice. Tossa olisi buy stationi. Mulla olisi ihan vitusti rahaa. Make, mä heitän sulle vähän. Mulla on yksi UAV. Mulla on klusteri. Mä olen aika hyvällä asemalla tossa. Miks on Matin merkki? Pitäisikö pistää taas advanssi? Pistetään. Oho. Mulla on jo yks valmiina, mä otan tosta. Mä voin nostaa kans yhden. Noin. Noin. Tuolla on kavereita. Ja tossa on... Mitä helvettiä, siellä on neljä. Heihin mennään näistä. Tää on vaikee suojella. Auto. Onks battle pamaus? Oo. Oh. En näe ketään. Mis ne on? Me joutuu juokseen tänne. Oi oi! Tuolta! Kirkolta hänes me flänkkää. Rally on that vehicle. Tää lähtee jo. Niitä olisi hyvää paikkaa. Toihan olisi aika kiva korkea talo, mutta se on kyllä aika pahas paikka ja reunassa. Yli noi talot.
Kaupalle vaan. Tuolla meni äijä. Näkyy. Joo, sano. Armoriin sillä. Oi, takaa. Pate. Mä pistän armoriin, mun pitää pistää sit kohta armor boxi vaan jakoon. Mäkin yritän katolle. Mä menen. Katolle, ei jostain ammuttiin mut. Takaa. Ei ollut katolla. Kattelen tonne. Moving. Tuolla meni joku downista, ei elossa, en oo varma. Hyvä. Make tuu ottaa armorit, jos... Otit sä jo. Mulla on täydellä. Ota. Droppaa sit, ei kun niin, Patekin otti ja perkele. Joo. No, mä voin droppaa. Droppaa ja ota. Noin. Miss? Tänne kuuluu askeli. Sain. 5 killin striikki. Ai! Meidän talossa äijä, mä kuolin. Missä se oli? Portaista meni alas. Okay. Portaista oikealle meni. Sitten kun se pääsi yllättää. Perkele. Vittu kun ois kauppa. Ei oo kauppa enää. No, teillä on kaikki on ihan hyvin. Nyt on paha. Melkein juokset tohon noin ja yrität ampua. Joo, mä menen kaasun kautta. Oota vaan, että mulla on durable gas mask, niin mä jää hetkeksi venailemaan. Taka tulee. Joku juoksi kaasusta. Ai tos toisessa talossa. Tos. Pate. I'll stop the bleeding. Ai se on se. Ui hyvä Pate. Mä kuolee kaasuun, nyt tuli stunni, mä en päässyt liikkuun mihinkään. No ei voi mitään. Aja paska tilanne kyllä. No ei voi mitään. Matti hoida homma. Se on 1-1 Matti. 1-1. Pate kuolee. Joo! Oliks jotain hienoa? Mä en nähny mitään. Mulla oli täällä loading screenit vaan. En mäkään mitään nähny, mutta Matti hoidaa. No niin, hyvä. Halleluja! 5 kill. Mitä? Mä en saanut tästä pikasta killiä. Aika kova. Voitettiin sen ansiosta, kun mä raiskasin sen lonkka-ammun alla sen yhden, joka hoiteli Matin downiin silloin. Tää oli pelkkä mun ansio. Pakko sanoa, että se oli vähän niinku maaliin johtanut syöttö. Oho. Your mom's a bitch. Ei, ja Matti huutelee. Hei, yksi killi. Katsokaa tuota, yksi killi. Mut Markus, se oli tärkeä. No. Mennään menu.